No niin, moi. Me tehdään nyt tällainen LPS-versio 5 asiaa, jota ei kannata tehdä koulussa, ja se ensimmäinen asia lähtee nyt. Menkää hakemaan nytten avatkaa oppikirjan oikeastaan sivulta 63 ja tehkää se koko aukeama loppuun saakka. Niin minä käyn hakemassa pari asiaa tuolta openhuoneesta. Odottakaa siis tässä. Huoneesta tultuaan. Mitä täältä nyt kuuluu? Mitä? Toinen jutska, mitä ei kannata tehdä koulussa. Hei, sä lunttasit. Enkä luntannu. Mä vaan katoin kumia, kun en mä tiedä missä täällä on kumi. Et sä lunttasit. En luntannu. Lunttasit. En luntannut. Ei, mä näin kun sä lunttasit. Lunttasit, en luntannut. Mä vannon. Kuka täällä nyt oikein lunttaa? Toi. En luntannu. Tulepa tänne. Mikä tämä sanoo? Luokan ulkopuolelle juttelemaan. No, en pääse. No niin. Olemme puhuneet tästä lunttauksesta. Odota. No niin. Olemme puhuneet tästä lunttauksesta liian monta kertaa sinun kanssa. Mutta kun mä en luntannut, minä tiedän, että sinä lunttasit. En luntannut. Ja se on totta, mä en luntannut. Minä tiedän. Todista se. En todista. Sinä todistat sen, että sinä lunttasit. Sä lunttasit. Ja nyt se on varmaan tullut selväksi. Joten palataanpas luokkaan ja tehdään näin, ettei enää ikinä Sitten kolmas jutska, jota ei kannata oikeastaan tehdä koskaan ehkä koulussa. Tai no, mun kohdalla kannattaa. Ja sitten avaatte sivut tuosta historian kirjasta ja se sivu on sisään. Onko täällä Pasi? Hänellä olisi terveydentarkastus ja myös sellainen yksi rokote, joka ei oikeastaan. Ai selvä. Pasi, menepäs nytten. Okei. Tulehan nytten. Sinun pitäisi ottaa tällainen rokotus. Rokotus? Kyllä. Ei! Pasi, mitä sä teet? Ei rokotusta! Mä en kestä sitä! Neljänteen ketsiin. Hei! Kattokas tätä! Kaikki, katsokaa tänne. Tadaa! Viimeisempään, mutta ei vähän siipänä viidennes sketsi. Nyt alkaa tämä läksyjen tarkastus, joten minä tulen tarkastamaan läksyt. No niin, Pasi, oletko tehnyt tehtäviä? Et saa mua elävänä! Ei, se tappoi opettajan! Koulu ei oo! Ulos täältä. Painakaa pois täältä! Katsoitte tämän videon, tämä on tehty. Ja uploadi tähän tulevat minulle.
Niin uploadit tulee mulle. Ei, siis me tehtiin tää kahdestaan, tämän henkilön tässä kanssa. Niin me tehtiin Munkin kanava voisit tilata. Joo, siis tilatkaa mun kanava tai tykätkää tästä videosta ihan sama. Ja ton kanava kannattaa tilata, se on vasta alulla, koska se on Allu-vlog. Ja Allu-vlog eikä Allu-vlog. Allu-vlog. Miten kirjoittaa? Allu-vlog. Vlog. F-vällä. Ei, kun V-llä. V-L-O-G. Allu-vlog. Se sanotaan vlog. Allu-vlog. Joo, Allu-vlog. Ja se ei oo se eka, vaan sit sellainen, jos on säännöt. Huomenna löydät sit Allu-vlog-kanavan tuolta mun tilauksista, jos siis näette ne. Sieltä löytyy, joten käykää sieltä katsomassa. Tässä oli tää meidän lyhykäinen video, joten moikka! Heiluta säkin. No moikka! Takaisin.